Lähdimme pyöräilyretkelle juhannusaamuna lintujen laulaessa. Pakkasimme reppuun evästä, tandemin tarakalle, teltta ja pallogrilli. Polimme pitkin mantuja, lauloimme ilosta pilvien alla. Ylämässä hillisempi vauhti ja alamässä aasen annoimme polkea. Illan suussa alkoi väsyttää, päätimme etsiä yöpymispaikan. Suuntasimme tandemin järven rantaan, katveeseen juhannuskoivujen. Pystytimme teltan ja uimme tunnin, sitten tulikin jo nälkää. Kokosimme yhdessä pallogrillin, tyhjensimme repun sisällön. Silloin huomasin makkarat syödyn, kaveri oli vetänyt ne kylmänä. Omasta mielestä vetelin omia, luulin, että sullakin on makkaraa. Nälkä kun oli, ongin hiukan, virvelillä koitin syömistä. Sillä aikaa korkkasin mallaspullon, suuta kuivia näälätti. Telttapaikalle kun takaisin saavuin, löysin vain makkaran kuoriakin. Ja mäyräkoiran kuoret. 12 pulloa puolessa tunnissa, miullahan alkoi välittömästi puntissa tuutistaa. Jätkä oli vienyt pyörän avaimet, mie olin teltalla ihan motissa. Liftasin kyytiin nuorten neitojen, suuntasimme katsomaan kokkoa. 2 päivää niemessä särkiä söin ja etsin kadonnutta nössäkää. Jos sitä pilleripussia tarkoitat, sen kantelees reiästä kekkaasin. Kaverin napelle ei sais kyllä männä, vaikkon samassa bändissä. Mut tiedäthän si, ettei kaljan voimalla jaksa koko viikonloppua tanssia. No olkoon menneeksi tämän kerran, kyllähän miesen ymmärrän. Onko siula miullekin tölkkii, minuukin ihan vitusti janottaa.